No niin, eiköhän sitten mennä itse videon pariin. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta Roni Back Showta. Eli tämmöstä mun internetsarjaa, missä mä etin uutisia netistä ja kerron niistä teille. Itse asiassa viime aikoina on tullut aika paljon näitä uutisvideoita lähinnä sen takia, että mä en oo keksinyt mitään muita videoita. Mutta ainakin ymmärtääkseni te tykkäätte näistä videoista, joten ei kai se haittaa sitten, että näitä tulee paljon. Vai haittaako? No, tykkäsitte tai ette, niin mulla riittää taas teille paljon kerrottavaa, joten eiköhän mennä ensimmäisen uutisen pariin. Kippis! Ensimmäisenä uutisena puhutaan myrskyistä ympäri maailmaa. Nimittäin esimerkiksi Yhdysvalloissa on tällä hetkellä käynnissä Florence-niminen myrsky siellä itärannikon puolella. Ja siis ainakin uutisten perusteella siellä on ihan uskomattomat tulvat, autot niinku hukkuu veden alle. Tonight, the slow motion disaster in the Carolinas reaching a breaking point. Waters rising at record levels, cutting off towns and cities. Roads and highways submerged and severely damaged. You can see there's a car on the side of the road here. It looks like a pickup truck. It's almost completely underwater. Ja vielä sanotaan, että kaikista pahinta ei ole vielä tullut. Että sanotaanko näin, että on ihan kiva istua täällä Helsingissä tietokonepenkillä. Ulkona paistaa aurinko, ei ole mitään tulvia tulossa. Siis miettikää sitä, että siihen myrskyyn on kuollut 17 ihmistä ja 700 000 ihmistä on menettänyt sähköt omasta kodistaan. Ja kun miettii, niin mitä ihmettä sä voit edes syödä silloin, kun sulla ei ole sähköä? Sä et voi käyttää mikroa, sä et voi käyttää uunia, sulla ei toimi jääkaappi, niin sä et voi säilöä mitään ruokaa. Kai siinä sitten pitää vaan syödä pelkästään jotain purkkiruokaa tai jotain. Samaan aikaan vielä Aasiassa on käynnissä tämmönen taifuuni nimeltä Mangkhut. Siis saatte kuulkaas ihan itse kokeilla, että miten te sanoisitte ton sanan. Niinku oikeesti. Mangkhut. Miksei sen nimi voi olla vaikka Petteri tai Aki? No joo. Ja siis tää taifuuni on vielä pahempi myrsky tähän Florenceen verrattuna. Siinä vaiheessa, kun valtio sanoo sulle, että sä et saa poistua kotoa sen takia, että se taifuuni on niin vaarallinen, niin kyllä mä sanoisin, että mulla tulisi semmonen pieni nokare pöksyihin. No sitten päästään siihen hauskaan osuuteen, kun yhdysvaltalaiset mediat haluu totta kai näyttää, että tää Florence on tosi vaarallinen myrsky, sen takia, että ihmiset sitten kattois niitä uutislähetyksiä, niin Weather Channel-nimisen kanavan uutisankkuri sitten halus vähän ehkä silleen ylidramatisoida sitä, että minkälaista siellä myrskyssä oikein on olla. Tässä videopätkää siitä. Okay, picking it up here in Wilmington, North Carolina, right at the intercoastal. Oho, kylläpä siellä tuulee, kun toi uutisankkurikin on silleen, wow, oikeesti täällä tuulee. Mut sitten siellä taustalla näkyy tämä. Wilmington, North Carolina, right at the intercoastal, and we're in one of these bands. Kaksi tyyppiä kävelee siellä taustalla, shortsit jalassa, eikä niillä ollut mitään ongelmaa sen tuulen kanssa. Niinku come on, minkä takia sun pitää esittää, että siellä tuulee niin paljon? Onks pakko huijata meitä katsojia? Siis tää on ylimääräinen uutislähetys täältä Roni Back Studiosilta. Hirvee myrsky ja maanjäristys. Mutta Roni, sullahan on pyjamahousut päällä ja sydänvillasukat. No okei, ollaan rehellisiä, ei täällä oikeesti ollut mitään maanjäristystä. No tää video sitten tästä uutislähetyksestä alkoi trendaamaan Twitterissä, että kuinka naurettavaa tää oikein on. Ja Weather Channelin perustelu sitten tälle, että minkä takia tää tyyppi heilu näin paljon, oli se, että se seisoi ruohon päällä, missä on vaikeampi pitää tasapaino, kun taas nämä kaksi tyyppiä siellä taustalla seisoi asfaltin päällä. Ja samaan aikaan tää uutisankkuri oli väsynyt, koska se oli koko päivän tehnyt niitä uutisia siellä. Että joo, en osaa sanoa, että riittääkö toi perusteluksi, mutta kommentoikaa alas teidän mielipide, oliko toi teidän mielestä yliesitetty vai ei. Pakko mun on kuitenkin antaa respektit tälle Weather Channelille siitä, että miten ne editoi niitten sääuutiset. Siis kattokaa nyt, miten tää on editoitu, toi säämies niinku nostaa sen tulvan ylös. But we know Florence is also gonna bring water rises well above that, perhaps up to 6 feet. Now 6 feet of water, imagine that. That carries large objects in it. Kaikki ääniefektit ja kaikki grafiikat, siis wow. Kyllä mä ainakin kattoisin kaikki sääuutiset, jos ne näyttäis noin siistiltä. Munkin pitäisi palkkaa joku editoija, joka tekisi mulle semmosen veden nousun, kun mä teen näin. En mä osaa itse mitään muuta kuin lisää jotain emojeita. No joo,
Sitten päästään toiseen uutiseen, joka on harvinaisen siisti juttu, nimittäin ihminen on palaamassa kuuhun. Kyllä, ainakin näin on suunniteltu. The time has come for civilians to fly to the moon. Nimittäin tämmönen japanilainen miljardööri Yusaku Maezawa päätti, että hän haluaisi olla ensimmäinen turisti, joka menee kuuhun. Siis joillekin riittää, että mennään Kanarian saarille, joillekin riittää, että mennään vaikka Poriin. Niin tää tyyppi haluu mennä kuuhun. Ei kai siinä, jos on varaani. Tää matka olisi tarkoitus suorittaa SpaceXn Big Falcon Rocketilla. In 2023, SpaceX will launch the world's first private lunar mission with its spacecraft BFR. Ja lähtö tälle reissulle olisi vasta 2023, että ei tässä nyt ihan saman tien lähetä sinne kuuhun. Mutta kuitenkin siitä on kymmeniä vuosia, kun ihminen viimeksi kävi kuussa. Se tapahtui viimeksi 1972. Tällä kertaa ymmärtääkseni kuitenkaan ei olisi tarkoitus laskeutua kuuhun, vaan lentää siitä vierestä ja tulla takas. Elon Musk, joka on tämän SpaceXn perustaja, twiittasi, että ne aikoisi live-striimata tämän kuulennon High Definition VR:nä. Eli siis toisin sanoen sä voisit seurata livenä laittamalla VR-lasit päähän, että miltä siellä oikein näyttää, kun lennetään kuun ohi. Aika siisti juttu. Että niin kuin niillä on semmonen netti avaruudessa samaan aikaan, kun mun kännykkä ei edes avaa snappeja yleensä. Kun mun kotona on niin huono netti. Ei kai tässä mikään muu auta, kun lähtee avaruuteen. En mä jaksa editoida. Tää japanilainen miljardööri Yusaku sanoi, että hän aikoo ottaa 6-8 erilaista artistia mukaan sinne reissulle. Maezawa will invite artists that represent Earth on his journey to the moon. Yhden musiikkiartistin, yhden maalaajan, yhden leffan tekijän ja niin edelleen. Mahtuskohan kyytiin myös yksi tubettaja. Kyllähän mekin ollaan sinänsä taiteilijoita. Ai nää videot on jotain taidetta vai? Okei. No mikä on sitten mun MP tästä kuuturistireissusta? No, te varmaan tiedättekin jo mun mielipiteen erittäin siisti juttu. Sääli sinänsä, jos ne ei laskeudu sinne kuuhun, mutta samaan aikaan mä kyllä ymmärrän sen, koska eihän ne ole mitään astronautteja, mitkä sinne matkalle lähtee. Siitä mä oon ainakin varma, että jos sä siellä ruudun toisella puolella oot miljardööri, niin tee just noin, mene vaikka kuuhun, tee jotain siistiä. Kommentoikaa alas, mitä te oikein tekisitte, jos te olisitte miljardöörejä. Mä ostaisin ainakin auton. Ja ehkä veneen, jos riittää rahat. Sitten viimeiseen uutiseen, joka on tämmönen kevennysuutinen, hauska juttu. Nimittäin tämmönen vanhempi nainen pelasi lottoa Australiassa, ja hän voitti sitten 1,2 miljoonaa Australian dollaria, joka on noin 800 000 euroa. Ja tää nainen oli sitten laittanut sen veljenpojan nimen siihen lottokuponkiin myös mukaan sen takia, että se veljenpojan nimi toisi onnea. Tää homma oli mennyt siis niin, että tää vanhempi nainen oli antanut sen veljenpojalle rahaa, että tää veljenpoika meni sitten laittamaan sen lottokupongin, ja tää nainen samalla sanoi, että laita myös sun oma nimi siihen kuponkiin, että se toisi hyvää onnea. Mutta sitten kun tää nainen oli hakemassa sitä sen voittoa, siellä paikan päällä oli myös tää veljen poika, jolle oltiin totta kai myös ilmoitettu, että se on voittanut, koska sen nimi oli siinä lapussa. Niin sitten tää veljen poika oli silleen, että mä haluan kyllä tästä jonkun osuuden. Kun taas tää mummeli oli silleen, että et sä mitään saa, me ei sovittu mistään jaosta, mä otan kaikki rahat. Tai mä haastan sut oikeuteen. She put her nephew's name on the ticket only for good luck. Yeah, he was lucky. But not for $500,000. You don't think he deserves it? No, I don't think so. Niin sitten tää nainen haastoi sen veljenpoikansa oikeuteen tästä tilanteesta. But it didn't take long for things to turn sour when both were handed separate checks for $600,000. JC Ace Winners is going to court. I'm taking him to court. It was my ticket. Why's that? Ja lopulta päädyttiin siihen lopputulokseen, että tää mummo sai itsellensä 880 tonnia, kun taas tää jävä sai sitten itsellensä loput, eli 350 tonnia. Veikkaan kuitenkin, että tästä eteenpäin voi olla pikkasen kiusallista kaikissa sukukokouksissa, kun ne on oikeasti mennyt oikeuteen saakka tästä tilanteesta. No mut joo, kommentoikaa alas teidän mielipide, että oliks tää reilu lopputulos vai ei. No mutta eiköhän tää uutisvideo kuitenkin tässä näin. Mun nimi on Roni, niin kuin aina on ja tulee luultavasti olemaan. Me näemme seuraavassa videossa. Painakaa tykkäystä, jos haluatte lisää uutisvideoita. Se on moikkelis, moi!